tässä pelissä olisi voinut käydä paremminkin. Meillä oli kaikki mahkut kyllä tänään niin saada täällä pisteitä. Että missään nimessä hoiko ei ollut niin niin ylivoimainen, mitä nuo lukemat näyttää. Se on semmoinen tunnetason asia. Sitten mitä siellä pelin sisällä tapahtui, niin aina kun me maltettiin pelaa vaan niin tarpeeksi yksinkertaista peliä, niin me aika hyvin päästiin peliin mukaan ja pystyttiin niin etenemään helpoilla syötöillä, jopa yllättävänkin helposti aina laukaisun paikoille saakka. Mutta aina välillä kärsimättömyyttä tai muuta, et ei valittu aina niitä niinku helppoja ratkaisuja, vähän tehtiin itsellemme vaikeaksi ja silloin se aina hyökkäykset keskeytyi tai hoiko pääs silloin kiinni siihen peliin. Laukaisupaikalle päästiin, varmaan tilastot kertoo sen, että oltiin yhtä paljon melkein laukaistiin kuin vastustajakin, mutta ne oli tosi huonoja tänään, että ei saatu ihan 1-2 semmoista oikeasti vaarallista laukausta. Että siinä oli semmoinen iso miinus tänään ja HJK hallitsi myöskin aika ajoin aika hyvin palloa ja se oli tiedossakin, piti olla vaan kärsivällinen ja ei ne nyt loppua lukuun ottamatta oikeastaan kauhean vaarallisille maalipaikoille päässyt, aika hyvin me jaksettiin puolustaa, että välillä oltiin kyllä aika kovilla siinä, että jouduttu juoksemaan pallon perässä, mutta se on fudis. Kotijoukko on hyvä pitää täällä palloa ja erittäin hyvä pitää palloa, että siinä pitää vaan malttaa. Kyllä me niistä niin tokalla puolella niin saatiin vähän lyhennettyä niitä HJK-pallohallintajaksoja. Eka puolella se oli vähän. Mut siinäkin nimenomaan kysymys oli siitä, että me vähän helposti menetettiin pallo. Ei tehty yksinkertaisia ratkaisuja ja näin, mutta. Mutta niin kuin sanottu, että harmittaa, meillä olisi ollut tänään mahkut kyllä johonkin enempää kuin 0-3. Aika rumaa häviää. HJK oli kyllä tehokas, hieno maaleja ja kyllä ne tämän niin kuin oman kotikentänsä osaa erittäin hyvin käyttää hyväksi. Ehkä tilastot kertoo sen, että ei täältä hirveästi moni joukkojen voittoja raapinut. Se on HJK:lle siitä kun kiitosta tai pitää nostaa hattua heille, että he pystyvät käyttämään tätä kotiedun näin hyvin hyväksi, että sillä pärjää pitkässä juoksussa kyllä hyvin. Joo, joukkue oli tänään isolla sydämen pelissä mukana ja pelissä oli selkeästi niin kuin nälkäiset joukkueet vastakkain. Musta meidän puolustuspeli onnistui tänään, se tietysti, että kiitos siinä nollapeliin, mutta et muuten hyvin, mutta et Honka sai turhan paljon sellaisia kaukolaukauksia, jotka olisi voinut olla pahojakin. Eli siinä mielessä en ole täysin tyytyväinen. Sitten taas niin kuin pallohallintapeli musta oli meillä ja myös tilanteiden luominen. Meillä oli niin kuin Rasmus Syller, jolta näin tosi vahvan pelin tänään, mutta et sellainen lisä, mitä on selkeästi kaivannut, on ne laukaukset maaliin kohti. Ja nyt ne laukaukset tuli, mutta ne oli vielä vähän korkeatasoisia. Et sillä lailla täytyy olla monen asia. 3 maalia kuitenkin ja musta Honka on meille erittäin vaikea kova vastustaja. Siellä oli hyvä intensiteetti kentällä. Musta jätkät pelasivat tänään erittäin iso sydämen. Onko mielenkiintoista nimeä Demba Savic, Juho Mäkelä, Dembalo? Olisiko ollut neljäs peräkkäin ottelu, iskee maaliin, Mäkselle tänään 2 maalia? Miten noita edestämistä? Joo, musta tää niinku kertoo meidän liigasta tietyllä tavalla jotain, että nopea pelaaja, jos on vielä kohtalaisen taitavakin, Dempa on sitä ehdottomasti. Mäksä on ehkä ei aina niin hyvä se tekniikka, mutta tosi hyvä läpijuoksu, harhautus Heikkilä ja varma viimeistely. Et kyllä Mäksä on niinku maalintekijä. Et musta se, että meillä on varsinkin siinä vaiheessa, kun Honka joutui pikkasen prässäämään ja nostaa peliä, niin me saatiin niin kuin lisää niitä tilaisuuksia. Se sopi meille just näiden pelaajien kautta tosi hyvin.